Hei, mä en huomannut teitä. Se on Folke Rönnqvist tässä, tervetuloa. Ja hei, skål, kirppis. Te varmaan ihmetellä, miksi mä istun täällä huonekalojen seassa. Niin mä istun tällä hetkellä mun omassa vardagsrum, oluthuoneessa. Ja rakkaat tirkistelijät, mulla on teille viestit. Mä puhun vähän, mutta mä puhun asiaa. On niin stor glädje, niin iso ilone, että mä oon saanut olla täällä Suomessa jakamassa diskodanssin ilosanomat. Ah, on niin ihanaa, että folkia saa piristää teidän arkipäivää vilauttelemalla teille siellä televisio edessä. Tack. Mutta nyt elämme kuitenkin konstiga tider, outoja aikatauluja. Jokainen halusi päästä vähän ulos sinne tuulikaappiin, mutta nyt on laulu- ja danskielto. Ei hätää, olen tämän näköinen. Studio 50 Folke on teille aina auki. Täällä. Kyllä, te kuulitte oikealle. Finland on antanut mulle niin paljon, joten nyt rakkaat tirkistelijät on mun vuoro antaa teille takas samalla mitalilla. Nyt on se hetki, kun jokainen parkettien partavahto nostaa sen pytteliten pikkurumpan sieltä soffalta ja tekee oluthuoneen danslattiaksi. Sillä nyt mä annan teille Folke Rönnqvistin karanteeniopastusvideo. Dansamme Folkeen, niin alkaa elämä taas tuntuu vähän enemmän naurettavalta. Check! Nu kör vi, nyt ajellaan. Ensiksi menette sinne teidän levyhyllylle ja vetäkää käteen se kaikista rakkain kappale ja laitatte sen soimaan. Ja sit vaan nöyrin ranteen löysin lantein, koska tämä on Folke Rönnqvist. Oh, noin, juuri näin! Se on se fiilinkin tärkeys. Tää on helppoa kuin heinäpaali. Vasentalla ja oikealla. Juuri näin! Man. Folke Rönnqvist. The most wanted man, Folke Rönnqvist. Folke Rönnqvist. The most wanted man. Folke Rönnqvist. Folke Rönnqvist. Folke, se on nyt sellainen homma, että sun tarvii laittaa noi stereot pieniin päin. Mä yritän tuolla alakerrassa soova, nuijia. Ja mä en edes kuule mun omia aivojani. Myös Stefan kuule nää rakas naapurusto. Miksi sä oot vetänyt nenän herneeseen? No, mä olen tuolla alakerrassa aivan ensam, yksinäinen. Ja sä täällä vaan danssaat, kun eihän täällä muutkaan saa dansata. Mutta tota kai saa dansata ja pitää dansata. Siis, saako täällä muutkin dansata? No tota kai. Saanko siis minäkin dansata? Saa tehdä se Folken kanssa yhdessä danslattialla. Oh, shit! Folke Rönnqvist.